Moro! Tänään mä pelaan Bloonsia, vai taas tästä nopea sankari, Benjaminia, koska se on tää raha, mutta tänään tehdään haaste. Mä aloitan tekemään tämmösiä haasteita. Tänään me käytetään... me tehdään järjestyksessä, tää tikkaapia. Tää on ihan... Veikkaan, että tästä tulee semi-vaikea, en mä tiedä kyllä. Mut yritetään saada tää Paragonin ainakin. Ja joo. Bloonsi, jipi. Pistäkää liikkeen, jos tykkäätte. Mä tuun tekemään varmaan kaikki nää hahmot. Niinku sarjana, et pelaa kaikilla läpi. 4 ympyrä. Tai mikä 4 ympyrää, tää vois olla ihan hyvä. Ei helppoa. Keskitaso. Juu. Standardilla. Mitä tää menee? Tuolta menee, tosta ei, tuolta, tosta ei, tuolta menee. No okei, no on tää vähän monimutkainen mappi, mutta pistää nyt tikkaapia tohon, mulla on tää ilmanen. Päivitykset. Pistäis vähän ääni tosta nopeasti. Vaikka mulla on kuitenkin musiikit tässä. Pistään noin. No meillä saa alata aina. Ja tää on melkein täyspitkä. Että... hyvää katsomista. Ai poppaittu viereen. Kattoo tästä vielä toi. Mä tykkään tikkaapinasta. Tikkaapina on mun mielestä ihan hyvä. Tuolla näkyy kello. Ja mä otin tää Benjamin ihan vasta varten, että tää antaa rahaa. Ja mulla on vielä toi Sushi Bendo skini sillä. Mä saan käyttää alkemista, jos mä saan laitettua se jotenkin. Mä saan käyttää kylää. Mä oikein enkineri on vähän huono, kun se range kasvaa niin paljon. Missä on toinen? Vois tehdä siitä Juggernaut. Täällä saa tuhottua niitä lyijybluuneja. Ei tuu ongelma niitten kanssa. Pistäkää kommentti, jos te haluatte ihan vaan pelailla. Mulla on yksi sarja mielessä. Pistää kumpi? Pistää vaikka toi alin. Niin pistäkää kommentti, jos haluatte semmosia videoita, missä mä vaan niinku pelaan tätä ilman mitään haasteita. Mulla on yksi sarja tulossa tästä. Mä en tiedä milloin se sit tulee. Mutta mä pistän tosta. Pistän nyt jo toi piikikatapultti. Mitäs? Miten syysloma on mennyt? Ihan vaan näin, jos kaikilla on syysloma. Mulla on ainakin tällä hetkellä, niin videoita ehkä tulee paljon enemmän. Nyt tarvitaan tohon Juggernautiin 1800. Ja näissä menisi suht makuisa määrä. Tää näyttää joltain niinku, tänne mä veikkaan, että no sen takia varmaan näyttää tolta tämmöseltä juoksuradalta. Kyllä te tiedätte. Tää näyttää siltä, nyt tässä ollaan rinkulla. Ja siis mä en oo pöllinyt tää käytännössä pöllisi itseliltä idea. Vitsi mä en saa alkemistia tohon. Muuta se yltäis. Jos mulla ois apinat täällä, niin joo silloin mä voisin käyttää alkemistia. Niin mä otin inspiraatioon Jyksediltä tähän videosarjaa, koska Jyksedihän on tehnyt tämmösen. Tietenkin banaaniformia mä saan käyttää. Koska se ei nyt hyökkää. Kylässä on se yksi ability juttu. Sitä mä en saa käyttää, koska se on hyökkääjä. Että se pystyy hyökkää Bloonia kimppuun. Ei näyttäisi mitään ongelmaa. Kohta meillä on Juggernautirahat. No aika hyvin pitää kahdesta. Et se nyt ei oikein mitään ongelmaa. No, just kun mä sanoin sen, että ihan alkaa päästä. Mutta ei aina nyt pääse läpi vielä. Ihan just Juggernautti. Sen jälkeen meillä ei oikein mitään hätää. Nyt meillä olisi rahat siihen. Nostetaan se nyt tosta. Ai se rangekin kasvaa. Se ottaa tonne. Okei. Ihan kiva. Pystyykö sä poistamaan mitään? Katon vaan nopeasti. Ei, se mua oikeesti ärsyttää, kun tätä ei saa tähän.
Olisin niin halunnut tän tohon. Ei tässä mitään hätää vielä oo. En tiedä, 24 tulee noi jutut, noi maastokuveista. Mulla ei oo rahaa. Itse oli ite kerään nää banaanit. Mä veikkaan mä teen näistä, en mä tiedä, teeks mä pankkeja vai noita toisia. Noita alempia. Ei kyllä silleen, ei tos. Otetaan nyt ekaan toi suurempi tuotanto. Näin. Yrittää tuottaa aika nopeasti. Noi pitää tuolla hyvin. Nää pitää kumma mä oikeesti. Se keskustori mikä onkaan vai pankkeja? Kumpaa mä teen? Mä veikkaan, että kyllä mä tätä markkinapaikkajuttua teen. Se maksaa vähintään kuitenkin se tuottaa silleen suoraan pankkilkestä. Nyt me voidaan pistää toi, niin ei tarvitse kerääkään. Se kun se antaa 17 takaisin. Kun se ottaa 10 rossaa siitä. Hinnasta pois. Sen pitäisi ottaa 2, mutta jostain syystä siitä saa 17. Sitä Benjamini. Ihan tonne nurkkaisen, mutta kuitenkin se näkyy. Toho. Ai että siinä on hyvä paikka. Siinä tässä nyt on banaanit. Ei. Pistän vielä 3. Mä pistän tälle tän varsiousiutu. Sillä pistän toi keskimmäinen myös kaveriksi. Toi varsiousi on ihan hullu hyvä. Ainakin mitä mä oon sitä käyttänyt, niin mä tykkään tästä tosi paljon. Kun se rängäkin on niin iso ja sit kun tarkkaampaa ja siitä kun menee eteenpäin, niin se ampuu tosi nopeasti. Ultra Juggernauttikin on kyllä hyvä. Tää Paragoni, toi on ihan hullu. Tarkka ampuja näin. Nyt se nakuttaa aika hyvin. Tää on ampunut 1000 jo. Oho. Aika paljon. Joo, jatketaan. Mun mielestä näistä keskipuilti on niinku samaan aikaan paras ja samaan aikaan myös huonoin. Mut kyllä toi alin on ihan selkeästi paras, mutta tosta keskimmäistä siitä tulee niin paljon kaikkea. Pistäis kyllä tutkaskanneri, näillä kyllä kaikilla on mahdollisuus, että ne ampuu juttuja, mutta ollaan ehkä pitää näistä keskimmällä. Joo, nyt nää kaikki yltä tonne ihan vähän. Se on hyvä. Ostaa markkinapaikka. Näin. Nyt se tuottaa tuolla hyvin rahaa. Ja toisin kuin pankissa, niin nyt tulee suoraan mun käteen. Ja tää on tuottanut nyt jo 1900. Oho. Aika hyvin toi. Pistää tosta tutkaskanneria suurempi alue. Mä kyllä tiedän, että mä tätä suuremmalla alueella, mutta ihan enemmän. Tää kyllä olisi hyvä. Sitten kaikki pystyy tuohon kaikkeen. Näin. Ei tässä oikein mitään hähää ole vielä. Mentiin vaan. Tää kyllä niinku oikeesti. Tää tarkka ampuja. Tohon ampuu sika pitkällä. Nyt ampuu kaikkia. Tohoissa on druidinkin, mutta miksi druidin kannava ei voi olla saman mittainen kuin alkemisti? Eikö siis toisinpäin hupsis? Moobi lähti muuten aika nopea kävelee. Se ei hirveän kauan kestänyt, eli syönää kestää moobit. Se on hyvä asia. Vois pistää toisen banaanifarmiin. Ehkä. Mä pistän tän. Näin. Ei kun joo, tällä on tää ylinkin. Peruskoulutus. Näähän on tää oli se, mitä mä en halua laittaa. Tätä ei, koska se on hyökkäävä. Mutta vois pistää toiseen ja siihen pistää tätä ylintä. Koska nyt kuitenkin kun me buffataan näitä, tai käytetään näitä perusapinalla, niin tämähän on hyvä.
Jos tosta toi peruskoulutus, näin. Nyt se on tuo buffi. Mitä kaikkea se antokaa? Kantamaa 15 ammusten nopeutta. No se on hyvä. Tää kyllä nää kierrokset vähän tylsiä tässä alussa, kun ei tapahdu oikein mitään. Pistää apina business, nää jutut. Tää antaa jotain miinusta. Tai alennuksia, tässä on tuo peruskoulutus. Ja nyt ei tuota. Mä voin vaikka näyttääkin se jossain kohtaa. Sinne asti mennään. Oho, mä vahingossa hidasti. Ei ihme, kun ne meni niin hitaasti. Jatketaan vaan. Tältä maksaa 8 tonnia. Joo. Ja kaikki alkaa olla vähän kalleet, niin pistää toinen banskuvarmi. Sillekin. Me saatiin suoraan toi markkinapaikka. Mutta kello näyttää oikeasti 23 minuuttia pelattu. Ei tässä ole vähän paljon 11 minuuttia video mennyt. Oho. Minusta niin pitkä matka, että ne kiertää kaukaa. Ja niin kiertää... Tämähän ei pitkä, vielä tuli muotisia ja hajos äkkiä. Tätä juttu on kyllä niin hyvä, 6 vai 7 levua. Siinä tätä taas muovi, nyt se sai taas ton pallokala. Ja siihen se tuhous. Mulla on 11 tonnia. Mitäs sillä tekis? En tiedä. Ja meidän pitäis ostaa... Oho, vai ostais mä ton vai lisää vaan... Mä ostan lisää bansku varmaan. Niistä saa rahaa kuitenkin. Näin, nyt meillä on 3. Nyt tää on fluidipiste. Tämä. Ja kuitenkin voidaan näyttäis vähän halva vieläkin. Mä heitä banaani just mikä vaan hävis. Tonne ei saa, no tuohon sit saa. Laitetaan se. Näin, nyt me saadaan 100 per about sekunti. Niinku aika lakkiaista olis. Nyt siis vähän nopeammin kuin sekuntia. Eli se riippuu, kuinka paljon sä pokkautit palloja. Kuinka nopeasti tulee. Ei tossa niinku jälkeen mitään hähää. Ei mitään hätää. Tää on vähän tylsä. Tää on toi tosta. Pistäis näitä nyt tänne, kun meillä on toi juttu. Laitetaan näitä oikein reilusti. Vapaa. Ilmanen. Se on vissiin toi pikkunen bonus tulee noista jutuista näihin vapaisiin. Tosta apina business hommasta. Aika jännä. Silleen vapaa. Okei, tässäkin on vapaa. Joo. Eli nyt niistä tulee superapina, kun painaa vaan oikeaa nappulaa kakkosta. Taas on 10 tonne. Just tämä käytiin ihan sikana. Hei. No okei, nyt tulee tommosia, mutta ei mitään hattaa. Ylimääräinen 5%. Se on vissiin ennen ollut. Nyt tulee tommonen. Ei mitään. Vapaa peli. Yritä päästä 100. Ja yritän saada se Paragoni. Se olisi kiva saada. Ja kava. Nyt on vielä tää varasiusmestari.
Me tarvitaan siis kaikki nää ihan viimeiset. Toi on kyllä niin hyvä toi Jousi ampuja, tarkka ampujamestari. En tiedä mitä mä edes kattosin äsken. Pankitkin on niinku hyviä. Sille mistä aina välillä unohtaa ottaa ne rahat. Mut kun nää antaa sit nää markkinat, nää antaa suoraan. Siis menis 6-3 kierros noin helposti. Yleensä 6-3 kierroksen mä aina tätä häviän. No, käy mulla. Käy. Se on toi. Tosta. Ei täällä mitään hätää. Ostaa vähän lisää näitä apinoita. Pistä ihan tonne. Ei mene näihin oikein tarvitse ostaa mitään. Näin. Kuinkas pitkä? Noin 4, niin siihen ei pistä. Siihen ei pistä. Ostetaan ne. Ei käytetä tuhlia. On 10 tosi. Niin jo, siitä näkee toi abilitettely. En ihan taaskaan muistele, et mikä level se oli. Toimeet puuttuu ja toi keskimmäisen viimeinen. Toi ultra, mikä ultra-jukkarnautti, niinku se on niin hämärä, kun se vaan ampuu tonne joka suuntaan. Ostais tommoset. Aletaan kerää näitä keskusteluja. Oliks nää keskusteluja? Juu, kai. En mä näytä oikeastaan. Tänne näkyy olla siitä. Jotenkin pistää 1 lisärange. Nää kuitenkin ihan hyvin boksaattanut. 9 tonnia toikin on kerännyt jo. Ossataan siihen keskusteluun niin se tuottaa vielä enemmän. Noin. Voidaan käyttää noi sukarapinat, jos tulee pahoitta. En mä kyllä usko, että hetkeen tulee paha paikka. Hyvinhän tää vielä menee. Nyt kuitenkin kohta hävitään. Nää on kuitenkin ihan hyvin boksauttanut nää normiapinotkin. Seuraavaksi on pulla. 3. suskari. 40 minuuttia pelattu. Juu, ja video on mennyt 18,5 minuuttia. Vähän pidemmällä nopeutuksella. Täällä takaisin räjähtää ääni. Ei tässä niinku oikeesti mitään hätää ole vielä. No meillä on 20 tonnia. Tämä on keskustelu. Semmonen siitä. Nyt saadaan pikkuhiljaa aika paljon rahaa. Se on niin kallis toi keskipuinti viimeinen. Se maksaa malta. Benjamin vaan tuolla nurkasta tekee sushia. On se ihan kiva. Jatketaan tuolla. On taas 20 näistä keskusteluista. Ja meillä on 5 keskustelua. Nyt vois varmaan pikkuisen alkaa säästää tuohon.
viimeiseen keskenäiseen juttuun. No. Mistäs toi? Mä pistin se liian myöhään. Ei tullut punaa. No sehän meni helposti. Muutama. Mikä näin superapina. Apina Wall. Kyllä ei ollut mitään noista. Säästin tohon. En mä Apina Wall Streetiin vielä sitä. Ja miettisin, että kyllähän mä oon sitä varmaan hardillekin päässyt. Kyllä ei niinku... Pitää vaan oikeesti... Mun mielestä oikeesti on paras aloitus, että pistää keskimmäisen. Tai niinku 0, 3 ja 1. No tässä toi, plasmakulta. Ja sit toi pitää ostaa 150 niinku juttu. No niin, nyt tulisi mut tommosia kunnon tyyppejä. Oli 3 sillä lailla. Toki lopuksi tuli 255 000. Aika paljon toi jousi on toi. Luottanut johonkin Apina Wall. En mä kyllä sitä oikeesti osta. Näyttääkö tuolta? Miten toi? Sehän meni hyvin. Sitten tulee tommonen 3-silmäinen kaveri. Se on niinku... No. Se on tämä. Tämmösiä tulee tonne... Mitä? 10 kai. Kentälle. Tää menee helposti ilmankin. Tästä punaisia. Varmaan punaisia. Ja mennään kevyesti. Nyt meillä olisi rahaa tohon, mä näytän seuraavan kierroksen. Tämä on ihan kikaa sun aika. Kattokaa. Se hyökkää, se tekee 200. Ja täältä, jos tuo pahan tilanne, menette alkuruutuun. Ja menette vaan takaisin. Koska teillä on täällä tää tallennus. Ja menette takas sinne. Näin. Ja nyt ollaan taas täällä. Vois säästä kyllä suoraan tähän Paragoniin. Apina Wall. En mä oikeesti, en mä löydä mitään hyvää. Ja tulee lisää elämiä ja rahakierrettä ja niin, kaikkea rahaa ja semmoittiin. Ei. Mä haluan tänne Paragoniin. Mä haluan näyttää minkälainen se on. Raha kyllä keskusteluttaa aika hyvin. Pistäis tossa tuo. Oikeesti tää auttaa tosi paljon tää superapina-appu. Se on mun mielestä huonoin näistä, mutta on sekin hyvä. Hupsis. Onko sushipendua? Antaa 500? Okei, toi oli ihan hyvä. Tai toi on hyvä, toi 15. Näin. Sitten meillä on Apina Wall Street. Nyt tulee noin. Onks noin nyt DDD? Tai DDD. En mä ihan muista mitä noi oli. Mä muistan tosi nopeet näet. Kuitenkin tuhoutuu sen helposti. Nyt tuli aika paljon tavaraa. Mutta ei mitään. Ihan just kato tonne. Se jää käydään 50 tonne. Sitten se on sitten tonne. Pahat tilanteet. Tää ei olla enää niin paha tilanne. 40 tonnia nää. Sieltä tuli paljon noita, mutta ei mihinkään. Ja pääsee kiertää 2 ympyrää, sen jälkeen joutuu taas tohon laittaa kaikkea sekaan, niin ei mitään. Vajaa 30, vähän paljon 30 tonnia. 30 tonnia, nyt puuttuu. Ei kyllä missään suostui. Oho. Varmistetaan vielä. Ensi videosta tulee bumerangi. Sieltä on bumerangi tulossa. Ei 15 tonnia enää. Nyt on hyvät tilanteet. Mä oon tuottanut ihan hyvin. Tuottanut itseänsä niin sanotusti takaisin. Okei.
Mitä? 4 tonnia ei enää. Juma. Mut siis kuinka hyvin oikeesti nää tyypit on. Ihan sitä kikalle. Nyt on rahat. Nyt ei tälle. Ostan tällaista, koska se koskee sinne. Kaikki rahat käytetään. PC. Nats. Joo. Semmonen. Näettekö kuinka lujaa toi tuho? Katsotaan. Tää on hyvä tää Paragoni. Ja tää on Pick-Upinan Paragoni. Mitä? Sieltä tulee liiva. Ei mitkään. Välitaapeli. Druidi. Ujuma. Tää haaste on voitettu, mutta mä haluan pelata oikeesti pidemmällä. En mä nyt hirveesti pidemmällä pari kiekkaa tässä vielä kerkeä. Helposti. Hei, nyt saatiin Paragoni-testiä. Ja näytin minkälainen se on, näköjään 1 000 000 XP:tkin. Se ois. Hei, hei.